on sitten kiinni täältä kierrokselta. Ja musta 15, pieni partan luku, viimeinen sarkettoinen tusina ja kuuluu voi sinustusero segmillä. Onneksi olkoon sieltä Sväimille. Ja palpyöriin panokset kiitältä kierrokselta. Musta 35 on iso ja paritan luku. Toinen särkä viimeinen tusina ja kuuluu voi sinistussärässegmentille. Onneksi olkoon sieltä vielä kerran. Ja panokset kiinni tältä kierrokselta. Ja musta kakkonen on...